oltais kuule perillä. Moro moro! Hyvää päivää. Päivää. Joo, lumet loppu Kilpisjärveltä. Alkaa mennä niin vähin lumi, että pitäis vaihtaa kesäkulkupeli. Mut katsotaan, mitä täältä löytyy. Joo. No niin, täällä mun olis tämmönen. Ai hemmet, jopa komian näköinen peli. Tällä kyllä kelpaa lähteä kalaa. Kyllä. Joo, tämähän on kätevä oloinen tämä lava kyllä. Joo, se on helppo kun se nousee ja saa perälauan auki ja kiinni. Ja tuossa toimii sitten nuo 4-veto ja 6-veto. Ja kahvan lämmittimetkin löytyy tästä mallista. Joo, nämä on kyllä kätevä tämä kahvan lämmittimet. Tämä on kyllä ihan pirun kätevä tämä vinssihomma tässä. Joo, se kyllä mönkiässä on aika tarpeellinen. Paitsi tämä 6-vetonenhan menee minne vaan. No niin, äijän kanssa kiitetään ja kumarrettaan. No niin, kiitos. Lähdetään Kilpisjärveä kohti. No niin. Lähtää sitten ensi huollossa. Joo.